tulossa Yllytyshullut -ohjelmasta on hypännyt räjähtävän pakettiauton lävitse henkilöautolla. Hän on myöskin mies, joka on suorittanut viime kesänä huikean 15 auton autokolari dominotempun ja tulee täällä tänäänkin ajamaan jopa 10 000 kiloa painavalla linja-autolla 2 pyörällä. Ja Vesa pysähtyy siellä lähes paikoilleen. Kuinka pientä ympyrää hän oikein pystyy 2 pyörällä ajamaan, se nähdään ja siitähän se lähtee. Aivan mahtava balanssipiste. Se on oltava oikea. Pienikin ohjausvirhe aiheuttaa auton välittömän kaatumisen. Hitaasti taituroidaan 2 pyörällä siellä. Näin. Aivan täysi ympyrä. Se on jo siinä. Ja sitten tästä näin. Ja auto takaisin pyörilleen. Tyylikkäästi. Ja vielä se on ajokuntoinen. Pakoputki ei mene enää katsastuksesta lävitse, mutta tätä autoa ei todellakaan enää katsasteta. Se ajetaan nyt romuksi. Näin. Ja näin on pakoputki sieltä poistettu. Jatketaan eteenpäin. Uusia kaatoja on tulossa. Kuinka monta kertaa se nähdään tuolta pikkuun. Ja siitä. Näin. Ja homma jatkuu. Ja meillähän on siellä öljynimeytysaineet valmiina. Huomaatteko, homma hoidetaan heti. Ja sitten uusi kaato. Onko tämä jo 4. kaato? Kyllä, näin. Menikö se nyt vähän rikki? Ja tämän jälkeen Pakila matkaan ja käännökset tuolla päässä samanaikaisesti. Näin. Ja sitten menoksi. Vauhdilla tullaan ja näin hyvä yleisö. Oikea balanssipiste löytyy sieltä ja näin Vesa Kivimäki ajaa ihan tänne päähän saakka. Raju kiihdytys siellä tarvitaan. Sieltä on höyry tulossa. Näin. On sieltä Jukka tulossa rampille. Oi.